Ville Saaria. Stretchläiset 10 maailman lämpöt. Ville Tarkkas. Sillä on sitten tosi tekninen kaardi, että tarkka. Jäät päälle vaan. Jäät päälle. Hyvä. Saat tasoihin. Hyvä. Hyvä Ville. Triangeli kiinni vaan. Triangeli kiinni. Triangeli kiinni. Ja ranne siitä pois vaikka. Vedä käsi sieltä välistä, vedä se grippi kiinni kädestä, vedä se käsi pois, purat niitä jalkoja. Vedä käsi pois välistä, purat niitä jalkoja. Vedä se grippi siitä sen kädestä. Se tulee päälle vaan. 1 minuutti aina. Rauli. Sä oot peällä, sä... Mut sulla on triangeli kiinni, purat niitä jalkoja vaan. Pidä se käsi. Purat niitä sen jalkoja. Anna sen käden pois. Annat sen kädestä pois. Roima selksirkeksi saat. Hyvä tuumori on vielä tallella. Pealle saat, pealle. Hyvä Ville. Hyvä. Hyvä. Seiso viikis. No älä mene triangeliin. Ei Ville, sä oot triangelissa nyt. Ei tuu. Raulikun. Hyvä. Hyvä. Hoppa. Ja tämä Mairan.